Mun tavoitteena muutosagenttina on luoda yhtenäinen palvelukokonaisuus sinne Kymenlaaksoon yhdessä toimijoiden kanssa niin, että me toimitaan asiakas- ja perhelähtöisesti. Mun yksi iso tavoite on kulkea rinnalla siinä isossa muutoksessa, mitä Kymenlaaksossa tullaan tekemään, kun aletaan toimimaan yhdessä maakunnallisesti, yhteisten toimintamallinen mukaisesti. Mun tehtävä on toki innostaa siihen muutokseen, luoda hyvää henkeä ja koota verkostoja. Verkostojen kokoaminen on mielestäni yksi erityisen keskeinen tehtävä ihan sen vuoksi, että Kymenlaaksossa me tehdään yhdessä. Eli Kymenlaakson slogan on tehdään yhdessä. No niin,